Nopea muoti, vastuullinen kuluttaminen ja kestävät valinnat ovat keskustelun aiheita, jotka herättävät monenlaisia tunteita ja mielipiteitä. Kuinka usein ostat uusia vaatteita? Varmaan kerran kuukaudessa. About. Tosi harvoin, että käytännössä en koskaan, että ehkä alusvaatteet ja sukat tulee ostettua uutena, mutta ehkä kenkiä, mutta muuten melkein kaikki tulee kyllä käytettynä tai näin. No se vähän riippuu, että silloin kun tarvii, mutta pyrin ostaa käytettynä. Mitkä tekijät ovat sinulle tärkeitä vaateostoksilla? No se vähän vaihtelee. Mä haluaisin, että se olisi ehkä laatu, mutta tässä elämäntilanteessa niin hinta vaikuttaa kanssa. Vastuullisuus ja kestävyys. No varmaan ehkä ensisijaisena tämmöiset aika käytännölliset jutut, että istuvuus ja kunto, mutta sitten justiinsa, että sopiiko omaan tyyliin, tämmöiset ehkä tulee ensisijaisena mieleen, mutta justiinsa kun sanoin, että ensisijaisesti ostan käytettyjä vaatteita, niin kyllä mulle se eettinen puoli, johon mun mielestä lukeutuu toi ekologisuuskin, niin on tosi tärkeä. Mitä teet vanhoille vaatteillesi? Mä yleensä annan ne mun kavereille tai sitten mulla on nyt 3 kassillista menossa kirppikselle. Mä annan aina eteenpäin kavereille tai sukulaisille. Yleensä heitä roskiin, ne on niin kulutettu loppu.